Mehukkaat, makeat jaffat tulivat taas. Pois alta! Jahvat tulloo! Ja helma paukkuu. Nyt niitä saa. Melkein mistä vaan. Jahvat tulloo! Mehukkaat, makeat jaffat tulivat taas. Pois alta! Jahvat tulloo! Ja helma paukkuu. Nyt niitä saa. Melkein mistä vaan. Jahvat tulloo! Mehukkaat, makeat jaffat tulivat taas. Pois alta! Jahvat tulloo! Ja helma paukkuu. Nyt niitä saa. Melkein mistä vaan. Jahvat tulloo! Mehukkaat, makeat jaffat tulivat taas. Pois alta! Jahvat tulloo! Ja helma paukkuu. Nyt niitä saa. Melkein mistä vaan.